Moi! Ootko sä miettinyt Turkua opiskelupaikkana? Tässä videosarjassa me näytetään teille, miten mahtava kaupunki Turku oikeasti on ja miltä se näyttää opiskelijan silmin. Me kaikki tiedetään, että opiskelemisesta ei tule yhtään mitään, ellei syö hyvin. Onneksi Turussa on kattava valikoima ruokapaikkoja aina opiskelijaravintoloista fine diningiin. Itse asiassa Turussa on yli 30 opiskelijaravintolaa eri puolilla kaupunkia, joten valinnanvara ei ainakaan lopu kesken. Niinpä. Ja täällä on lisäksi myös ihan älyttömän kattava valikoima muitakin ravintoloita, joten jos haluaa joskus hemmotella itseänsä, niin puitteet täällä on ainakin kunnossa. Esimerkiksi Jokiranta on ihan pullollaan upeita ravintoloita ja kaiken lisäksi iso osa niistä tarjoaa myös opiskelija-alennusta. Mut hei, kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa ja tänään meille on luvassa pieni leikkimielinen haaste. Niin. Syökää opiskelijaravintolassa ja ottakaa lounastanne paras mahdollinen ruokakuva. Voittaja ratkaistaan Instagram-äänestyksellä opiskelijakaupunki Turkilla. Niin, sä tuut niin puree pölyä. Mä oon ihan pro näistä kuvien ottamisessa. Jaha, no sehän nähdään. mitäs? Nakkikastiketta paijaa, nää on kaikki hyviä, mutta emme kyllä noista tuu saamaan hyvää kuvaa. Kokeile vielä jostain muualta. Matilda lähti jo kiertelemään, mutta mä säästän aikaa ja katon ruokalistan päältä. Okei, mä täällä tiedän. No niin, tässä on kaikki mitä. Ota vähän kaikkea. Appien mukaan tää pitäisi olla ainakin hyvät pöperöt. Tuosta noin. Tämä kruunaa ateria. Tähän näyttää jo tällaisena aika hyvältä. Mä luulen, että me ollaan kuule tällä setillä valmiit. Kaunis ruokakuva. Se voi olla hyvin yksinkertainen ja pelkistetty. Tässä mä teen tommosen ravintolamaisen smearin. Katsotaas. Sit vihreät. Kaunista. Saan tässä rakennettua jonkun tosi hienon. Vielä vähän oksaa tuohon kehiin. Ihan silleen, että se osuu tuohon. Punainen. Päällystä ja toiseen vihreä. Professional. Tosta. Näin. Tää ainakin näyttää tosi terveelliseltä ja tosi hyvän makuiselta. Yes. Okei, Instagram on puhunut aika selkeät lukemat. No, kyllähän kun tätä katsoo, niin eihän tässä nyt ole kahta sanaa, onhan toi paljon hienompi, mutta tässä oli, mulla oli niinku selkeä visio tähän, mitä tänne olisi pitänyt mennä. Mä näen sun vision, mä lähes tunnen ja maistan sen vision. Joo. Siinä mielessä sä olit mun mielestä kyllä onnistuneempi tossa, mutta mut kieltämättä toi on paljon edustavampi kuva, ja toi voisi olla jopa jonkun ravintolan mainos. Kuule. Onnittelut voittajalle. Kiitos paljon, maailma ei ollut valmis vielä sun annokselle. Ehkä näin. Kiitos paljon ja kiitos myös äänestäjille. Muistakaa katsoa loputkin videot opiskelijakaupunki Turun somekanavilta ja YouTubesta. Mites Matilda, pitäisikö käydä vielä iltaruualla jossain? Näitä opiskelijaravintoloita on muutama auki vielä tähän aikaan. Käydäänkö vielä iltasafka? Mennään vaan, jos sä välttämättä haluat rematchin. Me lähdetään. Yes, moi.